Terve vaan kaikki Tinken kanavan katsojat. Siellä ruudun toisella puolella painakahan jo tässä vaiheessa videolle yläpeukku. Saadaan tätä vähän YouTube-algoritmeissa sitten video ylöspäin. Homman nimi tänään on se, että minähän aloitin sen reeniohjelman, josta puhuin tuossa muutama video sitten, kun julkaisin tästä myhimpään pätkästä sen ekan videoni, jossa tuli ajettua 8 minuuttia 35 sekuntia plus rapiat päälle pätkäaika tänne myhimpään, ja totesin, että jotain tarvitsisi tehdä, että oppisi ajaa tämän paremmin. Joo, mä oon saanut nyt tänne 8.19 pätkäajan, ja tänään katsotaan, päästäänkö me parantamaan sitä vielä jollain konstilla. Mä aloitin sen treeniohjelmani tosiaan, se pitää sisällään kunnollisen nukkumisrytmin, 7-8 tuntia yöhön unia. Pyrin menemään säännöllisesti aina kello 23.00 nukkumaan ja nukkua sen 7-8 tuntia siitä eteenpäin. Ja sitten aloitin myös terveellisen ruokavalion ja säännölliset ruokailuajat. Ja lisäsin rytmiini aamupalan, jota en ole sitten ala-aste aikoin, eli noin 30 tai jotain, 33 vuotta, 34 vuotta. Tuon aikaa, kun olen viimeksi syönyt aamupalaa. Okei, se olisi ollut hyvä olla kyllä tässä koko elämän ajan aamupala päivärytmissä mukana, koska aika hyvin siitä tulee niin kuin energiaa päivään. Mutta joo, ja sitten 3 kertaa viikossa on myös fyysistä treenaamista. Tällä hetkellä se on liikkumista tuolla ulkona, eli lenkkeilyä, tai sitten kun omistan tuon kuntopyörän, niin on myös täällä olohuoneessa polkenut kuntopyörällä. Ihan alkuun nyt, kun ei tuota liikuntaa tullut paljon harrastettua taas pitkään aikaan oikeastaan. Punttisalilla kävin viime kesänä aika ahkerasti. Kävin parhaimmillaan jopa 3 kertaa viikossa punttisalilla. Sen jälkeen, kun tuo jalka alkoi kestää niin kuin liikunnan lisäämistä, niin punttisalilla on käyty, mutta se jäi sitten, kun tulin taas Pirkanmaalta tänne Kajaaniin, niin täällä ei ole tullut käytyä punttisalilla. Niin, nyt on tuollaista kevyttä 5 kilsan lenkkiä vetänyt kuntopyörällä kautta kävellen ulkona. Sitä mukaan sitten, kun liikunnan määrä alkaa olemaan vaikka tässä nyt pari viikkoa eteenpäin, niin mä luulen, että mä kävelen kautta kuntopyöräilen sitten paljon pitempiä lenkkejä, koska totta kai se kunto kasvaa sitä myöden. Mitä enemmän sä liikut, niin sitä paremmin sun kunto nousee. On ollut tuossa kesän jälkeen tuo yleiskunto kohtalaisen heikko. Hengästyin pitemmillä, jos vaikka 2 kilometriä kävelinkin, niin hengästyin aika rajusti siinäkin. Sen huomasi, että tarvitsisi jotain tehdä. Ja tällainen valmennusohjelma, mitä meillä on eSports coaching opetuskurssin jälkeen, meille annettiin siellä siis tehtäväksi, että tee parille valmennusohjelma. Ja pari pitää sitten noudattaa sitä valmennusohjelmaa, että se pystyy pelaamaan paremmin sitä peliä, mikä hänelle on niin kuin annettu. Mun parini pelaako se nyt VRC-generaatiossa vai mitä, ja konsolilla koittaa sitten siinä parantaa omia aikojansa valmennusohjelman avulla. Ja mulla on nyt sitten valmennusohjelma siihen, että mitenkä mä pystyisin tässä RVR:ssä olemaan parempi pelaaja. Ja katsotaan, miten miehen käy. 8 minuuttia 19 sekuntia on nyt sitten tällä hetkellä mun pohjat. Mä oon pari kertaa tätä myhipäätä tässä tahkonut päivien mittaan aina, että mä reenailen. En nyt pelkästään myhimpään pätkää, vaan mä reenailen tätä RVR:ää kauttaaltaan niin kuin kaikkia lumipätkiä, asfalttipätkiä, sorapätkiä on tullut tässä ajeltua ja opeteltua esimerkiksi uutta tyyliä tuohon jarrun käyttöön. Mulla on ollut sellainen tyyli, että mä painan vasemmalla jalalla jarrua vähän turhankin hanakasti, pidän sitä jarrua pohjassa muun muassa koko mutkan ajan. Nyt mä koitan mennä sillä, että mä jarrutan kerran mutkaan tullessa. Nostan jalan jarrulta ja sitten vaan kaasupohjaa siinä vaiheessa, kun se mutka alkaa aukeamaan ja uskaltaa painaa sen kaasupohjan. Mutta nyt mennään katsomaan, miten Tingellä käy myhimpään. Oli niin pitkät alkulöypinät, että on pakko vielä tähän sen verran sanoa, että kiitoksia kaikille, jotka katsoivat tätä. Osa on varmaan lähtenyt jo pois, kun ei jaksanut kuunnella noita alkulöypinöitä. Kirjoittakaahan te, jotka olette vielä mukana,
niin tonne, että katsoitte pitkään ja katsoitte ensimmäiseen pelin ajamisvetoon asti ja kirjoittakaa tonne alas, että minkälaisia aikoja te olette myhimpään tehnyt ja millä laitteella te yleensä tätä ajatte, niin kuin millä autolla kikkailette ajaa. Ja pätkäajat on kiinnostanut mua, koska siis kun näkee, että joku kanavan katsoja pistää vaikka, että ajanut sinne ja tonne sellaisten ajan, niin se saa motivoi meikäläistä niin kuin yrittämään edes, jos sen on sitten jo, kuka ties, vaikka on ollut joskus parempikin aika kuin teillä jollain katsojalla. Tai sitten jos on paljonkin huonompi, niin mä koitan sitten vaan parantaa tätä omaa tekemistäni ja päästä sinne lähemmäksi sitä pro-kuskien tasoa. Joo, tässä oli kyllä vähän turhan pitkä alkulöpinä. Pahoittelut siitä, nyt mennään katsomaan, kuinka pojaan käy ylipäällä. Autona vanha tuttu. Peugeot 208 Rally 4 etuveto pirssi. Toi Simhubi on mulla nyt jostain syystä vähän lagaa. Aja, heti, vasen 3, 70. Oikein 5, pitkä, 80. Vasen 6, yli, 120. Tällä pätkällä on pari sellaista paikkaa, mitkä on mulle aiheuttanut erittäin oikein paljon harmaita hiuksia. Muun muassa tää seuraava oikein, niin tässä jostain syystä mennään aina tänne ulko-ojaan. Jostain syystä se menee aina tonne mulla, en tiedä. Vasen 4, yli 100. Nyt hajos. Hyppy, 50. Hyppy, heti. Edestä jotain. Vasen 2, yli 150. Oikea laita. Yli, heti. Vasen 3, 100. Oikea 5, pitkä, kirraa, heti. Yli, 40. Vasen 4, 120. Hyppy, 80. Vasen 4, kirraa, heti, yli, ja oho. Vasen 3, pitkä, kirraa, heti, oikee 2, 30, yli, 30, oikee 90, 100, yli, 150, Mikihän tässä 5, kirraa, älä, 60, vasen laita, yli, heti, oikee 3, 30, vasen 90, yli, 350, tossa on kanssa aika usein roikuttu. Menty pari kertaa kyllä aika lujaa pihallekin. Vase 90, älä heti. Oikee serpo. Ja vase 90, 350. Tässä tulee usein kyllä hölmöiltyä kanssa. Tohon mä en löydä mitenkään niinku fiksua ajolinjaa siitä. Monesti on tossa menetetty aikaa ja paljon. Oikee 3, kirraa, yli, pitkä, 70. Vasen 4, 80. Vasen 90, 140. Yli, heti, oikee 4, 80. Keskeltä, hyppy, 80. Vasen 4, 30. Vasen 5, 100. Hyppy, 40, oikee 5, kirraa, 70. Vasen 5, heti, oikee 20. Ja oikee 2, älä, 30. Vasen 4, huomio, 100. Vasen 3, kirra, kirraa, 60. Oikee 4, kirraa, pitkä, 40. Oikee 5, 50. Vasen 6, 80. Oikee 5, kirraa, heti. Vasen 5, heti. Yli, 50. Oikee 3, 100. Vasen 4, 70. Oikee 6, yli, 250. Oikee 3, heti, vasen 2, 60. Oikee laita, yli, 70. Vasen 4, yli, hyppy, 40.
Vase 90, oikee 90, vasen 90, 40, oikee 2, kirraa 50. Näissä paaleissa on kans otettu paljon summia. Vase 5, yli. Ja vasen 4, pitkä, heti, silta, kirraa 50. Oikee 5, 120. Vasen 3, yli, 120. Oikee 4, pitkä, 70. Oikee 4, kirraa 80. Vasen 2, kirraa, leikkaa 100. Yli, heti, oikee 2, kirraa, 40. Vasen 3, 30. Vasen 5. Näin vähän jarrukia kääntö myöhäiseen tossa oikeessa. Oikee 3, 40. Vasen 2, 70. Oikee 4, kirraa, 80. Oikee 2, kirraa, heti, vasen serpa, 30. Oikee 3, 60. Vasen serpo, älä, 50. Oikee 3, yli, älä, 80. No, älä tinke nyt jokaiseen ojaa kuitenkaan mee. Sitten ei toi kello tykkää. Vasen 3, 60. Oikee 3, kirraa, heti, vasen 4, heti, yli, 100. Oikee 2, 30. Vasen 3, kirraa, yli, 50. Oikee 3, 40. Vasen 2, 80. Yli, heti, vasen 4, 100. Tällä neljä, kohdalla neljä, mä neljä, pystysin ottaa kyllä aikaa pois. Oikee 3, 40. Oppis ton ajaa paremmin. Vasen 2, kapenee. Heti, oikee 2, 50. Oikee 4, 60. Yli, heti, vasen 4, älä, 60. Vasen 3, yli, kapenee, heti, oikee 3, 40. Vasen 4, huomio, heti, yli, ja oikee 90, 70. Vasen 2, kirra, kirraa, leikkaa, 40. Oikee 3, pitkä, kirra, kirraa. Heti. Vasen 3, pitkä, kirraa, yli. Ja vasen 5, heti. Oikee 4, yli, hyppy, 200. Nyt mennään vähän matkaa kovempaa. Vasen 4, pitkä, kirraa. Heti, vasen 2, 40. Oikee 5, yli, 40. Oikee 4, pitkä, 100. Yli, huomio, 40. Oikee 2, kirraa, 100. Vasen 5, kirraa, huomio, 50. Vasen 90. Ja vasen 3, pitkä, kirraa, vasen laita, 70. Oikee 90, 150. Yli, 30. Vasen 3, pitkä, kirraa, 150. Vasen 5, 60. Vasen 6, 120. Vasen laita, yli, 80. Oikee 5, huomio, 70. Oikee 90, yli, 120. Turhan aika sinulta tähän oikeeseen pois. Oikee 90, älä, 140. Vasen 5, 50. Oikee 5, yli, 100. 7.30, ei taida parantua yli. Aika, 8.19. Vasen 5, 200. Oikee 5, pitkä, 70. Vasen 3, yli, pitkä, huomio, 30. Vasen 3, yli, heti, oikee 2, kapenee. Heti, vasen 90, 30. Oikee 4, 40. Oikee 90, 50. Suoraan. No, kyllä mä vähän taidan parantaa vielä omaa suoritustani. Come on, Tinke. Maali. 8.15. Nyt on otettu sit jo
20 sekkaa sitten lähtökohdasta pois. 8.35 oli mulla se ihan eka veto. Ja nyt on saatu 20 sekkaa pois. Ja mä tiedostan kyllä, siellä on ne S-mutka-osuudet, mistä mä saisin varmasti kyllä otettua vielä ainakin 5 sekkaa tästä pois. Eli se 8 minuutin alitus saattaa olla realistinen jopa minullekin. Kirjoittakaa tuonne alle kommentteihin, että miten näette mun mahdollisuudet. Että pääsenkö 8 minuutin ali? 7.55 voisi olla. 7.59 riittäisi. Mä olisin siitäkin erittäin tyytyväinen. Mutta eipä mitään muuta kuin minä jatkan harjoitusohjelmaani. Tässä nyt parisen kuukautta varmaan koitan aktiivisesti vetää tätä settiä siihen asti kun valmistun. Taikka siihen asti, kun mulla loppuu kurssiopetus täällä Kajaanissa koulusta, niin siihen asti pyrin aktiivisesti vetämään tätä ohjelmaa läpi. Ja olisi se hyvä, jos se jäisi sitten vaikka koko loppuelämäksikin päälle sitten tämmöinen, että säännöllistää vaan kaikki rytmiinsä. Ruokailut ja nukkumiset ja koittaa syödä ensinnäkin terveellisesti, niin se olisi hyvä. Yksi juttu, iso juttu, mikä mä tein tässä viikko sitten oli, että pistin energiajuomat kokonaan paussille. Toivottavasti ne pysyy paussilla ja en joisi enää energiajuomia. Ne on myrkkyjä. Se on pakko myöntää. Olin erittäin suur kuluttaja jopa esimerkiksi kun Batteri ja Red Bulli, niin niitä tuli aikanaan lipitettyä kyllä jopa pahimmillaan niin kuin monta tölkkiä päivässä. Se ei ole hyvä asia. Mutta tässä oli tämä saarna tällä kertaa. Vielä kerran, painakaa ihmeessä videolle peukkua. Kiitos, kiitos, iso kiitos teille kaikille katsojille, jotka olette kanavani tilanneet jo. Jos ei ole tilattuna, niin pistäkää ihmeessä tilaukseen. Ja kiitos, että jaksatte näitä katsella. Tällainen nelivitonen ukko, kun täällä höpöttelee ja kaiken nämä maailman ukkosen ihmeitä, niin se on vähän kumma juttu. Mutta kiitos vaan. Tosi paljon kiitoksia, että olette kanavan tilannut joskus ja vieläkin jaksatte katsella näitä mun hölmöjä juttuja. Se on morjesta!